Iida liikuntatoimelta moikka. Se olisi aika lyhyelle ja piristävälle tuolijumpalle. Tähän ei tarvitse mitään muuta kuin tämän tuolin, minkä avulla jumppa tehdään ja mahdollisesti ehkä vähän vettä siihen lähettyville, jos alkaa janottaa treenin aikana. Hyvä. Käy istu aika sellainen keskelle sitä tuolia, että jalat yltää hyvin tonne lattiaan niin, että koko jalkapohja olisi kiinni siellä lattiassa. Lähdetään alkuun liikkeelle marssilla, eli nostelemaan vuorojaloin jalkoja irti tuolta maasta. Ota kädet tähän vähän rytmittämään marssia. Mieti, että polvi nousisi korkeammalle melkein joka nostolla. Nyt saa sykkeet vähän noustakin. Jatketaan vähän aikaa vielä. Hyvä. Pysäytellään liike alas ja lähdetään seuraavaksi vähän melomaan. Eli lähdetään tekemään isoa kasia puolelta toiselle. Ylävartalo saa kiertyä sinne liikkeen mukana sivuille. Ja seuraa katseella käsien liikettä mukana. Koita tehdä mahdollisimman isot kaarrokset sinne kasin päihin. Muutama vielä tähän suuntaan ja vaihdetaan sitten toiseen kierrokseen. Hyvä, lähdetäänkin toista kautta. Mietit, että meillä olisi vähän niin kuin taaksepäin peruuttelisit. Hyvä. Pysäytellään liike. Seuraavana lähdetään nostelemaan jalkoja niin, että tuodaan aina polvi kohti vastakkaista kyynärpäätä. Tässäkin ylävartalo saa kiertyä tuonne sivulle ja katse voi hyvin seurata perässä. Tee semmoiseen hyvää rauhalliseen tahtiin, mikä tuntuu just tällä hetkellä sivulle sopivimmalta. Muutamat polvennostot jäljellä. Hyvä. Pysäyttele liikeä. Vähän voit pyöritellä hartioita ja ravistella käsiä. Hörppää vähän vettä, jos tuntuu siltä. Seuraavaksi lähdetään tekemään kurotuksia tuonne sivulle. Mietit, että poimisit vaikka vähän niin kuin omenoita. Eli oikealla kädellä kurotat vasemmalle korkealle. Vaihdat vähän niin kuin kättä ja vasemmalla kädellä kurotat kohti
lattiaa oikealle puolelle. Eli omena ja omenakori. Seuraa kädellä aina sitä johtavaa kättä. Tehdään ensi pelkästään tälle puolelle ja vaihdetaan kohta sitten yhdessä toinen puoli. Pari vielä tälle puolelle. Hyvä. Sitten kuroteltaisiin tuonne toiseen suuntaan, eli vasen käsi oikealle ylös ja oikea käsi vasemmalle alas. Muutamat tehdään vielä. Viimeiset omenat vielä koriin. Hyvä. Sitten lähdetään vuorojaloin. Voit ottaa tuolin käsinojista tai täältä alhaalta kiinni tai pitää käsiä rinnan päällä tai missä ne tuntuu itselle sopivalta. Lähde aina vuorojaloin käyttämään jalkaa täällä tuolin sivussa. Käyt koskettamassa maata ja palaat takas keskelle. Pari kertaa vielä. Hyvä. Sitten otat taas hyvä ryhdikäs asento. Selkä suorana ja keskivartalo tiukkana. Ja lähdetään nyrkkeilemään tuonne eteen. Mietit aina, että se käsi, mikä on ojennettu suoraksi, niin lapa olisi mahdollisimman auki. Avattu tuolta selästä. Ja kun viet taas taakse, niin puristat sitä taas tiukasti tuonne taaksepäin. Ulospuhalluksella työnnä tuonne eteen ja sisään hengityksellä tuot takaisin. Muutamat iskut vielä. Hyvä. Voit vähän pyöräytellä hartioita ja hörppää taas tässä välissä vettä, jos jano iski. Sen jälkeen lähdetään tekemään jalannostaja tuonne eteen. Ota taas käsillä vähän tukea penkistä, jos tuntuu siltä, että
tarvii. Ja lähdetään ojentamaan vuorojaloin jalka suoraksi tonne eteen. Koita pitää keskivartalo tiukkana niin, ettei selkä pääsisi pyöristymään, vaan pysyisi hyvän ryhdikkäänä. Hartiat ei nouse sinne korviin, vaan nekin pysyy rennosti täällä alhaalla. Muutamat jalanojennukset teet vielä. Ja viimeiset. Hyvä. Sitten lähdetään tekemään taas vähän ylävartalolle liikettä. Eli vähän niin kuin uisit selkää. Eli täältä edestä lähdet vuorokäsin käyttämään kättä tuolla takana. Ja palautat sen takaisin eteen. Voit pikkasen istua siinä tuolis etureunalle, niin ei ota toi selkänoja kiinni. Eli käytetään takana. Ja palataan eteen. Sisään hengityksellä taakse, ulos hengityksellä eteen. Tee rauhallisesti sen oman hengityksen tahtiin. Muutamat viimeiset vedot vielä. Hyvä. Sitten voit taas vähän rentouttaa. Pyöritellä hartioita, laskee ne hetkeksi vapaasti tonne alas. Seuraavana meillä olisi taas vähän jalkojen nostoja. Voit istua taas vähän tästä penkireunalla, niin saat enemmän työskentelytilaa tänne alle. Eli jokaisella jalan nostolla käy taputtamassa käsillä yhteen tuolla jalan alla. Muutamat viimeiset läpsyt vielä jäljellä. Hyvä. Sitten meillä olisi enää tämän kierroksen viimeinen liike jäljellä ja se olisi pakaroiden piukistus. Eli mietit, että istut siellä tuolella ja jännität pakarat ja jalat sen verran, että nousisit vähän niin kuin ilmaan sieltä penkistä. Eli jännität. Ja rentoutat. Jännität. Ja rentoutat. Voit vaikka vähän painaa jalkoja vasten lattiaakin, niin löydät ehkä helpommin sinne koko alaraajalle sen jännityksen.
muutaman sekuntin ajan jännität ja sitten taas muutaman sekuntin ajaksi rentoutat. Toistetaan vielä muutamat kerrat. Nyt jos on hirmu pehmeä sohvan vaikka nojatuoli, niin ei välttämättä hirveästi nouse sieltä ylös, mutta jos tuntuu, että alkaa pakarat väsymään, niin tiedät, että teet oikein. Viimeiset puristukset vielä. Hyvä. Sitten voidaan lähteä toiselle kierrokselle. Nyt on taas pieni juomatauon aika. Hörppää vähän vettä, niin jaksat vielä toisen kierroksen paremmin. Hyvä. Lähdetään sillä marssilla liikenteeseen. Nyt saa olla jo aika reipas tahti, kun on hyvin lämmitelty jo pohjalle. Pieni hetki vielä marssia. Hyvä. Seuraavana meillä oli se melonta. Elikkä isoa kasia. Viimeinen kasi vielä ja vaihdetaan sit suuntaa. Eli nyt lähdetäänkin taas melomaan vähän niin kuin taaksepäin. Muutamat näitä vielä. Hyvä. Lopettele rauhassa liike, niin päästään sitten seuraavaan. Seuraavana meillä oli ne polvikyynärkosketukset, eli ristikkäinen käsi, ristikkäinen polvi. Käy näpäyttämässä yhteen tuolla eessä. Viimeiset vielä. Hyvä. Seuraavana oli se omenan poiminta. Eli kurotus ylös ja ristiin alas. Pari vielä. Ja viimeinen. Hyvä. Vaiha puoli. Ja viimeiset.
Hyvä. Sitten lähdetään käyttämään tuota jalkaa aina tuolla sivussa. Eli istu aika lähelle sitä penkin reunaa ja käy täpättämässä vuorojaloin sinne penkin sivulle. Pari vielä jäljellä. Hyvä. Pysäyttele vaan liike. Siirrytään seuraavaan. Seuraavana meillä oli nyrkkeily, eli hyvästä ryhdikkäästä asennosta vuorokäsin lähdetään työntämään iskuja tonne eteen. Viimeiset iskut vielä. Hyvä. Sitten voit taas pikkasen siirtyä taaemmas siinä penkissä, niin lähdetään ojentelemaan vuorojaloin jalat tonne ylös. Ojenna ihan suoraksi ja palauta takaisin vasten lattiaa. Muutama vielä jäljellä. Yhdet potkut per puoli. Hyvä. Hörppää tässä välissä taas pikkasen vettä, jos tuntuu siltä. Lähdetään sen jälkeen tekemään niitä selkäuinteja. Eli edestä pyyhkäisy tonne taakse. Ja palaa takaisin eteen. Anna katseen seurata johtavaa kättä ja rintakehän aueta tuonne sivusuuntaan. Parit vedot vielä. Hyvä, pysäyttele rauhallisesti liikeä pyöräytä pari kertaa hartioita rentoutukseksi. Sen jälkeen on ne läpsyt tuolta jalkojen ali, eli vuorojaloin ja käsin. Tai vuoropuolin. Läpsäset aina tuolta nousevan jalan alapuolelta. Teen vielä pari toistoa molemmille puolille. Hyvä. Sitten on se viimeinen liike, eli jännitetään taas noin pakarat niin, että noustas. Yritetään nousta ainakin 5 senttiä irti tuolta penkistä. Eli paina jalkapohjat vasten lattiaa ja jännitä jalkojen lihaksia. Parin sekunnin jännitys ja yhtä mittainen huili.
muutamat jännitykset vielä. Hyvä. Sitten voit istua aika perälle sinne penkkiin, painaa selän vasten selkänojaa ja kädet käsinojille, jos semmoset löytyy. Ja lähde jännittämään koko kroppaa. Voit puristaa kädet nyrkkiin ja pikkasen koukistaa vaikka nilkkojakin ja ehkä jopa purra hampaitakin yhteen. Ja pitää hetken aikaa ja sit laskee rennoksi. Hengittää pari kertaa syvää ja toistaa jännityksen uudestaan. Veät ehkä jopa vähän hartioita korviin ja annat koko kehon jännittyä. Laita silmätkin kiinni. Palauta takas rennoksi. Tunnet, miten koko vartalo rentoutuu ja lötkistyy jännityksen jälkeen. Toista vielä viimeinen kerta. Purista kädet tiukasti nyrkkiin. Jännitä jokainen lihas, mitä vartalosta löytyy. Ja rentouta. Voit ehkä jopa painaa pään sinne vasten tuolin selkänojaa ja hengittää rauhallisesti omaan tahtiin sisään ja ulos. Ja tuntee, miten hengitys on niin laaja, että kyljet aukeaa isoiksi hengityksen tahtiin. Rentoudu. Sie siinä rauhassa loppuu omaa aikasta. Mie täältä häviän taustalta höpisemästä. Kiitos jumpasta.